Tekisiköhän näistä mehua vai hillua? Äiti ukkoon katolla. Mitä sä siellä katolla teet? Nyt heti alas sieltä. Jaajo pyyti tekemään Suomi-popille mainoksen. Ai, Suomi-popit. Minä sille Suomi-popit näytän. Siis, mitä sä täällä teet? No, mainosta Suomi-popille. Toiset mainostaa vain suomalaisille, niin minä tähtään kansainvälisille markkinoille. Tästä menee Tukholman ja Kööpenhaminan reittikoneet yli. Ja sit onhan ne jenkkien ja venäläisten vakoilusatelliitit. Ja kansainvälinen avaruusasema. Tämän pitäisi näkyä sinnekin. Nyt sä oot seonnut lopullisesti. Mä laitan sut hoitokottiin. No, ja sitten maapallon ulkopuolinen elämä. Just joo, voi helvetin Jaajo. Suomi-popilla on mainosrahaa jaossa.